No niin, tässä ollaan tiurauistimeen tultu vähän muistelee 2017 vuoden hurjia lohitapahtumia. Täällä on paikan päällä reilun 23 kiloisen toinen pyyntimies ja sitten on tiurauistimen Ari Yli-Olli-Tervo. Ja ne vähän kertailee, että mitä tässä hurjassa lohireissussa oikein tapahtui silloin aikanaan. Katsotaan, mitä miehillä on tähän sanottavaa. No joo, tässähän meillä on kyseinen kapula, hyvinkin tutun värinen nyt tätä päivää tässä esille. Ja joo, meillähän lähti tämä iso kala saati sillä, että saatiin vähän tuohon vinkkiin semmoista vinkkiä siinä päivän aikana. Ja itse asiassa tuttava pariskunta Mikko ja Satu saikin semmoisen reilu 19 kilon komean kalan sirmasta ja vaappu oli juuri tämä kyseinen ja sama väri. Ja heijakala fiiliksissä vielä siinä oltiin ja vähän sitten, että päätettiin, että no laitetaanpa mekin tuommoista perään ja lähdettiin soutelemaan ja tultiin vähän samoille seutuville, niin meillähän terähti kala kiinni ja kaskummaa se oli just tässä kyseisessä arabialinnuksi ristityssä värissä ja siinähän siinä tärpistä kävi sillä vielä hassusti, että meillä meni airo poikki siinä vastaiskussa ja se ei tietenkään varmaan tästä kalaa koosta mennyt, vaan siinä oli joku sattumusten summa, että näin kävi. Ei mitään, mä ongisin se airon pätkä sieltä ensin kyytiin, että turha roskata niin sanotusti hienoa jokea ja kävi laittaa videon pyöriä ja sitten ruvettiin väsyttelemään kalaa. Alusta asti oli aika selkeä, että meillä on ihan reilun kokoinen lohi kiinni ja ei mitään siinä väsyteltiin. Kala oli tosi rauhallinen, ei mitään. Juro kyllä aika lailla pohjassa, sitä sai vähän käskyttää, että se liikahti, mutta kaikki sujuu mallikkaasti ja aika nopeasti vielä. Sen jälkeen kun olettiin saatu sitten lohit, niin olo oli niin kuin tosi tyhjentävä. Aivan niin kuin olisi maailman. Kyllä, varmaan on niin uskomaton fiilis tuossa vaiheessa. Että se on varmaan niin kuin joku voittaa olympiakultaa, niin mulla oli vähän samanlainen tunne, että se oli ihan outo jopa. Tuossa on Mikko ja Satu tuolla. Vähän mitä sitä on varten niin kuin siellä ollut, vaikka ei ollut koskaan niin aina haaveillut isosta kalasta. Mutta se oli ensimmäinen yli 20 kiloa. Joo, se oli ensimmäinen yli. Jonkun verran alle, karva alle niitä on ollut, mutta ei ole vielä tämmöistä. Ja siinä oli sitten samana päivänä vähän muutakin actionia vielä. Joo, siinä oli vähän erikoinen se tilanne, kun oli niin paljon isoja kaloja liikkeellä. Sanotaan näin, että turha mennään erokas alkaa sirmaa sovitaan. Kolmatta tuommoista ei. Nyt kannattaa vaihtaa eri. Yhden pääsiäismuna nimisen tiuravaapun viritin yhdelle Heikkisen Timolle sukulaismiehelle siinä vuorokautta aikaisemmin ja se sai tällä 19.2 siitä alapeurasuvannosta ja se vähän toi jo merkkejä, että siinä on isoja kaloja. Siitä saatiin muitakin isoja kaloja, ei vaan pelkästään se. Ja nyt sitten se aamu, mäkin olin silloin soutamassa yhtä aikaa, kun pojat sai tuon ison kalan, niin silloin aamulla tosiaan saatiin tällä samalla arabian linnulla se 19.1, minkä Rouhiasen Mikko ja Jyrylän Satu. Jyrylän Satu sai ja sitten pojat heti perään, oliko pari tuntia väliä tai tunti. Joo, kutakuinkin. Siinä on kyllä heti aika siihen, ja aika lailla samalta mestolta, sirmasta. Kyllä, just puhuttiin, että aletaan olla niillä paikoilla, mistä ne oli saanut sen kalan. Sitten palvelu. Samaa vaan. Siellä oli kavereita vielä tallessa. Joo, sitten oli hyvä tilanne, kun pojat tuli sitten sirmasta Kivinemeen rantaan, ja mä olin soutamassa justiinsa niin kuin alapeuran alapäätä, ja pojat alkoi huitoa sieltä rannasta, että nyt vehkeet ylös, alat tulla tänne katsoa, että on hirveä kala täällä rannalla. Ja mä ajattelin, että voiko se nyt niin kauhean iso olla, että pitää kesken soutu lopettaa. Ja mä ajattelin, että mä alan sitten, että mä tuun ja aloin ottaa vehkeitä, niin saman tien mulla otti iso lohi kiinni. Mutta se lähti heti niin kuin syöksystä irti.
Siitä mä soutelin sitten rantaan poikain tykön, niin mä, että ei jumalista voi olla noin isoa lohta olemassakaan, että paljonkohan tuo painaa. 23 ja risat, niin se on iso lohi. 23. Ja se on tosiaan silloin, päätitte täyttää sen kala ja se löytyy tätä liikkeestä seinältä. Niin siinä varmaan oli vähän projektia se kala saamiseksi tänne täytettäväksi Etelä-Suomeen. Joo, se oli itse asiassa viimeinen lupa, kun tuota aamulla saatiin tuo ja sitten olikin hyvä hetki lopettaa siihen koko kalastus ja tuota, pakkailla kamoja ja lähteä sitten kotia kohti. Siinä matkan aikana piti soitella puhelu jos toinenkin ja miettiä, että tuota, kun saatiin semmoiset ohjeet tuolta täyttäjältä, että se pitäisi kalaa pakastaa viikonpäivät suorana mielellä ja sitten toimittaa. Siinä saa vähän hakea isompaa. Joo, sitä mietittiin, että pakastinta tarpeeksi iso pakkanen ja tota, mahdollisesti se vielä tilaa siinä. Semmoinen sitten tarjoutui tuosta yhdestä K-supermarketista tästä Joutsesillan kupeesta. He otti sen avosylin vastaan sinne jäävytettäväksi. No niin, sehän meni hyvin. Tämä lopputulos on sitten tosi hieno. Tosi nätti ja tosiaan löytyy täältä tiurauistimen liikkeen seinältä. Ja vielä vaappu, jolla se on saatu, on suussa. Niin, eli sekin on vielä säilynyt, ettei se on vielä samoissa asetuksissa, niin. Sitä voi käydä katsoa, jos haluaa, niin minkälainen on ison lohen vaappu. Kyllä. Mutta semmoinen oli 23 kilo se tarina lyhykäisyydessään ja katsokaa sitä väsytysvideoa nyt siinä sitten samun tein. Ei mitään muuta kuin kiitoksia tästä tarinatuokiosta. Ja ennen kuin lähdettiin reissuun, niin tuo Matin työkaveri Jukka haastoi meidät leikkimielisen kilpailun, että kummat saa isomman lohen silloin viikon aikana. Että pullon veto. Että Matti oli sitten lyönyt kättä päälle ja näin olikin. Ja meillä oli semmoista leikkimielistä. Ensi pienellä me saatiin se reilu 12 kilon lohi Sirmakoskesta. Jukka oli meitä eellä silloin ja me tekstattiin heti, että nyt on maistuu suussa. Ja ei mitään, tuli sitten. Aikaa kuluu, en muista vielä tarkkaan, että kuinka paljon, mutta Jukka soittaa Matille ja ihan ääni värisee, kun sanoo, että nyt hänellä on ihan järkyttävän kokoinen lohe, että hänen enkkarikala, että pullo on hänen. Ja loppujen lopuksi lohihan oli muistaakseni 20,6, eli yli 20 kala. Ja me oltiin jo, Matti oli jo vähän maassa myynyt, mutta mulla oli semmoinen etiäinen ja mä ainoana sanon meistä, että ei me olla hävitty tätä kissaa, että vaikka niinku realiteetit on aika vasta, että yli 20 niinku voidot. Vähän. Ja viimeisenä aamuna tosiaan me saatiin tuo ja napattiin tämä kuuluisa juttu. Tiura Arikin sanoi Jukalle sitten vaan, että kun kuuli tästä vedosta, että jos olisin tiennyt, että yli 20 häviät viikon kisaan, niin olisi voinut aika iso summan kiinni. Onko pullo juotu jo vai onko pullo, säilytetty? Pullo on kyllä sitten juotu viime kesänä meidän kaikkien veonlyöntien keskittää. Joo, se ollaan tasajako. Muisteltu, naurettu ja jopa joku on saattanut vähän itkeä. Niin. Joo. Sehän meni hyvin sitten sekin pullon kohtalo. Kyllä. Semmoisia ne kalareissa aina on, että vähän jotain pientä kikkailua pitää olla siinä vetoon. Pikku leikkimielistä kisaa aina väliin. Perkele pojat! Kerhossa ollaan ja komialan lukema. Niin, ei ole niinkö vähän. Ei ole pikkusen nyt. Tuossa on Mikko ja Satu tuossa yläpuolella.